Tervetuloa uuden videopariin. Meillä oli tossa kesäloman aikana Toyota Voxy tila-auto ajossa. Sillä tuli ajettu semmonen 1000-1200 kilometriä ja tuli siinä samalla sitten huomattu, että miten paljon helpompaa ja miten paljon kätevämpi tuommoinen tila-auto on. Ja japanilaiset tila-autot, ne on oikeasti helkkari käteviä. Ne on aika lailla niinku 6-7-8 paikkaisia. Ja tuossa oikein kinumalla sitten sain hinkan lämpemään ajatukselle, että hommattaisi tila-auto meidän talouteen. Että meillä tosiaan harrasteautoja on, meillä ei ole yhtään tila-autoa, niin yksi tila-auto taloudessa mun mielestä kuuluisi olla. Ja se on tosi käytännöllinen kaikki puolin. Pitkään sitä ajatusta sulattelin hinkalle ja funtsin, että nyt olisi aika, voisi hommata semmosen. Ja ollaan mietitty, että toi Toyota Alphardi ois jees. Mun faijalla Toyota Alphardi ja tosiaan meillä oli ajossa Toyota Voxy, mikä astetta vähän pienempi, niin mulla oli Voxy pitkään mielessä, mutta mä ajattelin, että jos kerran siihen suuntaan mennään, niin otetaan se Alphardi. Se on niinku 8-paikkainen, siinä keskirivi kääntyy toistepäin ja näin edespäin. Voidaan katsoa sitten jossain vaiheessa, kun semmonen tulee hommattua. Mutta yksi auto pitää saada pois taloudesta ja huomenna on ajatus sitten myydä se pois. Katsotaan tuossa vähän myöhemmin, että mikä auto se on ja mikä auto lähtee eteenpäin. Ja totta kai, kun ei ole vielä kauppoja täysin loppuun asti lyöty, eli auto on mulla vielä pihalla, niin ei voi 100-prosenttisesti sitä vielä niin kuin luvata. Mutta alustavat kaupat on sovittu. Otetaan tähän väliin tuosta viime viikon lopulta yksi rusapätkä. Tosiaan nyt kun kesää jäljellä on päässyt vähän illalla kanssa ajelemaan, niin on tullut otettu jotain klippejä, niin laitetaan siitä pieni klippi sitten tähän peräheti rullaamaan ja tsekataan sen jälkeen, että mikä auto lähtee meidän pihalta pois. Ei muuta, toivottavasti teikin mielestä on kiva katsoa noita autoja ja minkälaista kalustoa liikkuu tuolla Vantaalla. Mut jatketaan tän pätkän jälkeen. Thank you.
siinä oli tosiaan muutamia vetoja tuolta Vantaalta ja katsotaan, jos saadaan jotain lisää otettua. Laittakaa ihmeessä kommentti, jos tykkäätte tuommoisesta setistä, niin otetaan ihmeessä lisää. Mulla on tässä nosturilla tää meidän crowni ja kuten otsikosta osas päätellä ja tuossa aikaisemmin mainitsin, että yksi auto lähtee, niin se on tää kyseinen crowni. Ja se, että tää nyt lähtee, niin se ei tarkoita, että tämmöstä meille jatkossa olisi. Meillä on ajatus, että jossain vaiheessa hommataan sitten jonkin sortin crowni taas pihalle, mutta sitä ennen mun pitää saada Brevis myytyä, että mä voin semmoista ajatella, koska enempää autoa mä en halua tohon pihalle. Auto kauhean likainen tällä hetkellä, tuossa satoi justiinsa eilen ja muutenkaan ei ole ehtinyt tätä nyt just pestä, huomenna olisi ajatus pestä tää. Tuossa kun ilmastoinnin kenno oli viallinen, autohuolto seitoi tosiaan, hommas mulle uuden kennon ja lähetti mulle matkahuollon kautta. Mut siellä on uusi kenno nyt tilalla ja huomenna menen sitten tuolla töihin. Käyn sitten siinä välissä, tekee sen ilmastoinnin täyttöhuollon sinne ja saadaan ilmastointis kulaamaan. Ja illasta tulee sitten tosiaan mahdollinen ostaja ja hakee ton mukaan. Ja sitten kun tän on niinku saanut pois alta, niin olisi ajatus metsästää se uusi auto. Mä Facebookissa vähän alustavasti kyselin, että minkälaista löytyisi täältä Suomen päästä, jos löytyisi valmiina joku sopiva yksilö. Jos ei löydy, niin sitten mä lähden Japanin päästä tilaamaan, mutta siinä menee taas hetki, kun se tulee. Jos löytyy vähillä kilsoilla, niin mielellään otan täältä päästä jo siltä kohtaa. Tuli nyt tähän Juvan Malmille Mekonomen autohuolto. Moose Cars Oy, monelle Mitsu-harrastajalle varmaan tuttu. Tekee odottaessaan nyt tää ilmastointihuolla tähän autoon ja saadaan siltä osin sitten kondikseen. Huollon puolella oltiin sitä täyttöä tekemässä, niin se kone havaitsi, että siellä on vielä niinku vuotoa. Ja kennos tosiaan oli viimeksi, siellä oli selkeä vuoto siinä keskellä. Se on nyt uusittu. Mutta huomattiin, että siellä on kompuran runko, se on haljennut, se päästää sieltä välistä. Tilasin tänään uuden kompuran, mutta siitä huolimatta nyt tulee tänään sitten mahdollinen ostaja. Mä tilasin tosiaan sen kompuran ja vaihan sitten, kun se saapuu, hoidan autokuntoon, niin saa sitten uusi omistaja toimivan ilmastoinnin. Mutta mä lähden tästä nyt kotiinpäin ja sitten aika lailla heti tuleekin toi ostaja ja katsotaan, meneekö sitä autokaupan. Ja sinne lähti nyt uudelle omistajalle mukaan. Kompura tosiaan sitten vaihdetaan tuossa myöhemmin, kun saapuu. Mut joo, se rupesi olemaan video aika lailla pulkassa. Mä kiitän, kun katsoit videon. Jos haluat olla jatkossa messissä, niin laita kanava tilaukseen ja tykkää videosta, jos tykkäsit. Ja katsotaan, mitä saadaan ensi viikolla aikaiseksi. Ja ei mulla oikeastaan muuta. Se on tältä kertaa. Moro!